Niin, tervetuloa Ottelun Playlistin tilaisuuteen. Aloitetaan pelaajista. IFK, Matias Hänninen, eikö vaan? Kyllä. Tiukkaa vääntöä. Puoli ja toisin maalipaikkoja, komeita maaleja nähtiin. Tulos varmaan vierasjoukko, että ei tyydytä, mutta näin tällä kertaa. Mites näit itse ottelu? No joo, oltiin vähän jaloissa ekan puolella ja saatiin aika onnekkaasti 1-1 tasoitus, että ei välttämättä ole tuossa ansaitusta tasotulosta ja siinä ensimmäisen puolen jälkeen, mutta onneksi tehtiin ensimmäisen puolen alle loppuun se maali ja sitten saatiin mun mielestä ihan hyvin mestoa sit osa puolelle, että kun yhdestä kahdesta paikasta tehdä maalia sitten jos tein niin klassisesti kaveriske ja annettiin vähän turhaa kunniakujaa, kun tiedettiin, että Vahksalolla on helvetin hyvä skode, niin annettiin vaan hänen kuljettaa palloa ja laittaa palloille pörsää. Se pitäisi niinku ketuttaa eniten. Tuommoiseen maaliin tässä niinku ratkettu. Näin, oli sitten KTP Pahkasalo-ottelu. Sankari näin voisi sanoa, komea syöttö ensimmäiseen maaliin ja sitten Vasurilla se komea skode sinne yläkulmaan. Varmaan tyytyväinen mies tällä hetkellä. Joo, tyytyväinen 3 pisteeseen ja joukkueen esitykseen, että tosi hyvin pelattiin. Pidettiin palloa hyvin, puolustettiin, oli hyvä energiataso ja joo, onneksi pystyin auttamaan joukkueet voittamaan tuon maalin. Kiitos Luotos valmennukselle ja tästä on hyvä jatkaa. Voittomaali säästettiin siihen loppuhetkeen, ettei hirveästi voi enää aikaan tasoittaa. Ei, että noin on noin ajat, kun viimeiset minuutit pitää ratkaista, se on hyökkäin tehtävä. Et silloin pitää pitää pää kylmänä ja pistää pallo bussiin, jos tulee paikka. Noita on treenattu paljon ja onneksi tällä kertaa onnistuttiin. Tällä kertaa se lähti vasurille. Tällä kertaa vasurille, että ei niin väliä kummalle lapsi. Ei. Et isältä on oppinut, että molemmilla pitää pelaa. Et siksi on treenattu nuorempanakin vasempaa jalkaa. Molemmilla. Hyvä. Pelaajille kysymyksiä. Kerro vielä se eka maali oli kuinka suunniteltu kuvio siihen parempaan? Joo, ollaan treenattu paljon näitä vapareita kulmia. Jaltse ja Ossi valmennuksesta suunnittelee tosi hyvin noi erikoistilanteet ja huomasin, että HIFK on aika hyvin lukenut meidän juoksut. Et onneksi pelaajat tällä kertaa vähän muutti sitä ja Tarre pääsi siihen ja melkein Quincy pääsi melkein ihan samanlaisessa tilanteessa pari minuuttia myöhemmin. Et kyllä on treenattu tosi paljon ja onneksi nyt onnistuttiin. Et, joo, on treenattu. Hyvä, kiitos. Valmentajat IFK Teemu Kankkunen, näitä samalla tavalla kuin Hänninenkin, että eka puolella oltiin vähän jaloissa, mutta sitten toisella oli omat paikat ja tehdä maaleja lisää. No eikä se kaikki näin. Joo, eka puolella oli meiltä aika, tai varsin sillain huonoa tekemistä. Pallo tuntui, että niinku poltti jaloissa. Ei ollut niin paljon. Oli huonoja suorituksia hyvin paljon, en tiedä sitten ottelun tärkeys, oliko se sitten niinku mikä varsinkin niinku sit jopa kokeneemmin pelaajilla oli ehkä semmoista niinku ylipelaamista siinä. Niin, ja turhia rikkeitä annettiin sillä, että tiedetään, että kavereilla on hyvät erikoistilanteet, niin ihan turhaa rikottiin, annettiin mahdollisuus. Ekas teki maalin, ei uskottu, me meinasi tehdä toisen. Oli monta kertaa sillä, että esimerkiksi se, mistä oliko Jose, kuka puski sitten, oli 1-2 tilanne, siinä ei mitään hätää, nyt turhaan rikottiin. Ja et se yksi otteluteema oli kuitenkin se, että pelataan kypsästi ja niinku, pelaa järkevästi, mutta ei sitä ainakaan ekaan puoleen sitä ollut. Tokan puoleen sitten me saatiin meidän oma hommaa siinä sitten hiljalleen käyntiin. Ja otin niin jopa hetken aikaa siinä sillä lailla näytti, että kääntyy meille. Okei, totta kai heillä oli 2 kertaa tolpat, kun olisi meillä kerran. Mutta kyllä he ansaitsivat tietysti se, että voiton, että pelasivat kovalle intensiteetille. Meillä vähän tuossa tokalla puolella meillä oli kuitenkin semmoisia puolittaisia paikkoja, missä kuitenkin vähän jäi niin kuin suutariksi sitten. Ne viimeiset ratkaisut, että olisi pitänyt vaan päättäväisemmin painaa palloa kohti maalia. Kyllä siinä sillä lailla luotiin niin kuin ihan riittävästi, mutta oli kyllä hirveän niin kuin kenttätasapainos oli hakemista kyllä tänäänkin. Sitä pitää selkeästi parantaa.
Kiitos. Ja siirretään sitten kotijoukkue Jaltse. 3 pistettä varmasti tyydyttää ja ensimmäinen jakso, niin kuin todettu, oli hyvä hallintaa. Tässä siis toiselle jaksolle sitten vähän kuin ote pääsi lipsumaan vierailleen. No joo, jos puretaan sitten toista jaksoa, me lähdettiin hyökkäämään liian suoraviivassa samankaistalle. Se on sellaista pelaamista, mitä me ei osata tarpeeksi hyvin. Sitten tuli paljon pallonmenetyksiä, kun me ruvettiin puolustaa sen takia enemmän. Sen takia se toinen puolesta näytti. Totta kai ei oteta IFK mitään pois, että paranti varmasti omaa tekemistään. Ja se oli myös osa siihen, että otettiin vastaan ja semmoisena. Toisen jakson näytti vähän siltä, että se alkaa kääntyä mutta sitten tällainen ehkä meille tänä vuonna tyypillinen loppuhetken maali, loppuhetken ratkaisu, tuli sitten. Jaksetaan uskoa siihen omaan systeemiin ja yrittää parantaa koko ajan. Ja niin kauan kuin on pelitalossa aikaa, niin kauan on mahdollisuuksia. Tänään se sitten palkittiin 3 pisteen. Ja kysymyksiä valmentajille. Nyt on oikein joutunut miettimään, että aloituskokoonpano on niin kuin positiivinen ongelma, että materiaali on, eikö niin? Joo. Siinä on jää vielä kolme pelaajaa ainakin kokoonpanon ulkopuolella. Oliko se Helmi tämän kuullut ennen peliä, että mistä syystä pois? Siis Oksanen ja Topi ja kaikki loukkaantumisen takia. Siis kaikki loukkaantumisen takia. Pelillä oli just ekalla varsinkin niin tosi hyvä ja aktiivinen ja korkealta pressi. Kello vähän siitä hyvistä puolista. Ehkä lähtisin purkata sieltä vaikeuksien hakapelistä, että me oltiin niin saakeli huonoa siellä keskapelissä. Me otettiin siinä topiksemme. Käytiin läpi se aika tarkasti, että mitä me ollaan siellä tehty, mitä me ollaan jätetty tekemättä. Ja nyt koitettiin tehdä päinvastoin. Hyvä, ei mulla. Näin, kiitoksia. Nähtiin viihdyttävä ykkösen ottelu, jossa komeita maaleja ja tilanteita nähtiin. Ei muuta, kiitoksia ja IFK, hyvä koti. Kiitos. No niin, ja tervetuloa jälkipeleihin KTP IFK, Helsingin IFK tänään ja upea voitto 2-1 Yle ja maalilla. Ja mulla on tässä tänään mukana Juuso Laitinen ja Jean-Christophe Gouperon. Was that right? Perfect. Perfecto. Okei, okay, ja tosiaan. Joo, tosiaan niin tiukka ottelu tänään, oltiin parempia. Miten Juuso, sinä näit ottanut tänään? No eka puolen aikaa meni hyvä peli, että me pystyttiin pitämäänkin sitten palloa vähän pidempi jakso ja avaamaan lyhkäsel ja saatiin luotu hyvin maalipaikkoja, mutta sit en tiedä, siinä ekan puolen loppuun ne teki maali ja sitten mentiin puoliajalle, niin sitten toka puolella oli vähän ehkä heikompi ja HIFK sai hallita sitä palloa enemmän ja luotu paljon niinku vaarallisia hyökkäyksiä, mutta aika hyvin me klaarattiin loppuyleensä. Kyllä. And Jean-Christophe, you saw the goal in overtime, what Aleksi Pahkasalo did. What would you say about that? Today it was a tough game, but I think, and I'm sure we deserve to win. So, really happy for the 3 points, for the work that did the team today. For the games that Juuso did even, because he was from 1 week and he played well, he helped the team. And it's a good thing, and I think we in that win we have more motivation now to follow the league. And why not try to play to fight for the top? Yes, we are now in very good position, so I didn't see the points, but how much we are behind? Minkä verran me ollaan perässä nyt sit karsian paikkaa, 6 pistettä tai sinne päin, että 6, joo. We are 6 points now behind this qualification place. So we still have a chance to go up there. Yes, and that league, I think we can beat all the teams.
away game or at home, the level is really like we can fight against like today. I think there is not a big difference between us and the team who dominates the league since the beginning of the season. So yes, when I think we just have to keep working like we did and don't think a lot about being on the top or winning the next game like crazy, and we don't need pressure. I think we just have to take game by game and let's see what's happened. Just enjoy and play. Yeah. Kyllä. Joo, tosiaan Juuso, täällä on näitä kysymyksiä vino pino ja lähdetään näitä nyt perkaamaan. Ja hetkinen, täällä oli jotain sulle osoitettu ja hetkinen, tosta löytyy. Joo, tosiaan, niin kun, että tuli tosiaan Ruotsin seikkailulta ja kattava eurokokemus on sulla takana. Ja mitä pidit Ruotsista ja miten niin kun kommentoisit kyseisen sarjan tasoa verrattuna tähän meidän ykkösen? Rehellisesti. Ihan rehellisesti. Rehellisesti. No siis Ruotsihan oli ihan, siis mut Ruotsihan on vähän samantyyppinen maa kuin Suomi. On ihan niin samalla tavalla kaikki niinku siinä käsillä niinku täälläkin, ja siellä oli hyvä maa asuu. Niinku mä oon sanonut aikaisemmin haastatteluissa, että putiksen ulkopuoliset asiat johti siihen, että joo, lähtee sieltä. Mutta sarjan taso, niin sanotaan, että parhaat jengit, sanotaan 5 parasta jengiä, niin pystyisi pelaamaan veikkausliigaa. Ja sitten sanotaan, että 3-4 niin huonoita jengiä, niin kakkosen taso. Et se menee siinä välimaastossa, siellä missä mä pelasin, eli kolmannessa korkeammalla sarjatasolla. Oli kovia pelejä, mutta sitten oli paljon niin huonoakin vastustajia. Vähän taso heitteli. Etteikö te ollut toiseksi viimeisiä, eli te olitte sitten kakkosen jengiä? No, siis meidän tavoitteenhan oli nousta ja me rakennettiin aika hyväkin jengi sinne, mutta siellä oli niin paljon ongelmia nimenomaan siinä seuran niin kuin kaikessa ulkopuolisessa, niin se vaikutti siihen joukkueeseen niin paljon, että se pelikään ei sujunut, se alkoi vaikuttaa siihen pelaamiseen. Pelaajat ei pystynyt keskittyä siihen pelaamiseen, joten tulos on se. Joo, ja sitten lisää yleisökysymyksiä, ja tämmönen on sulle Juuso osoitettu, että oletko nyt puolustuksen pomo? Siltä ainakin näytti, kysyy herra Pepe. No, kyllä mä omasta mielestäni olen, että jos ei se kuulunut katsomaan tänään, niin pitäisi sitä alkaa huutaa enemmän. Ei, vaan se nimenomaan huu. No niin, loistavaa, se on hyvä sitten. Kuuluu ja kuuluu. Nyt tulee kuulumaan jatkossakin, että ei ole sitä ongelmaa, ääntä löytyy. And Jean-Christophe, this referee today was a quite interesting guy. This line or no line at all. Explain. This is his referee line. He didn't have any conclusions about his decisions. He was whistling whatever he wanted, yeah. Whenever. And for example, this penalty when Matthias Lindfors was faulted by this goaltender. And what is your comments about referee tonight? Oh, I have to take care of him because no, yeah, you can speak whatever. You can speak whatever you want. It's not the first time that something like that happens. But it's. I think when we play away game, they should be scared to be in Kotka and like feel the pressure about take a wrong decision. And if they are not sure, penalty. If they are not sure, offside or something like this. But we need the help of the fans even to shut on them. Sometimes it's good, they have to feel that they cannot make what they want. I understand that we play against a big team in that league, but they have to respect us, like a big team too, I think. Yes, and tonight I think the audience really took a stand about the referee. Did you feel that? Yeah, it's normal. I think sometimes they have to say, explain what they think, and we need more. Like I remember it was maybe 5 or 6 weeks ago when one guy scores with the hand, he smashed the ball, yes. It was like basketball or I don't know, handball game, and it was something crazy. All the fans saw that, all the players, and just the referee, the three referees, no one saw that.
but I don't know if they make mistake like because they want to do or they are really bad. Maybe they are. It's not. They are really bad. Yeah, they are not even enough just, quality, yeah, and they need back, to. Yeah. It's normal, yeah. Yeah, I don't know what to say. Thank you very much. Joo, tosiaan sitten vielä tämmönen tilastoknoppi tässä näin kaivettiin odotellessa, että KTP on viimeksi ottanut Yliajalla voiton kotona, niin KTP Jippo-matsissa vuonna 2013. Todella jännittävä 5 vuotta sitten. Ja jos ei nyt enempää ole kellään mitään ja ei mulla tässä ole mitään, niin ei muuta kuin hyvää yötä ja mennään eteenpäin ja kiitos.